Tervetuloa kuuntelemaan Leffaperunat-podcastia, jossa kaksi sisarusta höpöttelee toisilleen elokuvista ja TV-sarjoista ilman mitään kunnollista tietämystä. Täällä puhuu Justiina. Ja täällä puhuu Matilda. Ja Matilda, mitä sä oot kattonut viime aikoina telkkarista? Mä katsoin Netflixistä vähän aikaa sitten sen Musta kuningatar-minisarjan. Ehdoton suositus sille, se oli musta tosi hyvä. Aloititko sä muuten ikinä sitä? Joo, aloitin ja mä oon äärimmäisen koukussa. Mä oon 4. jaksossa ehkä. Joo. Siinä ei taidakaan olla kuin ihan muutama. 7 jaksoa. Joo. Juu. Ja sit mä katsoin esimerkiksi Elämäni seinäruusuna-leffan, jonka mä oon kyllä joskus ennenkin kattonut, mutta se jotenkin, mä katsoin sen ekalla kerralla tosi surkeasti, nyt mä katsoin sen paremmin. Ja sitten mä katson How to Get Away with a Murderin 6. kautta tällä hetkellä. Siitä mulla on vielä muutama jakso kesken. Mitäs sä oot kattonut? No mä oon kattonut jonkin verran TV-sarjoja, just sitä Mustaa kuningatarta ja Lostia on kattonut. Mäkin oon kattonut Lostia. Ootko? Joo, Amandan kanssa, mun isosiskon kanssa, siis meidän isosiskon. Mä ostin Lostin ekat 4 tuotantokautta DVD:nä ja mä oon näyttänyt sitten Amandalle sitä. Kuinka monella kaudella te ootte? Siis ekalla vasta. Me ollaan katsottu joku 5 ekaa jaksoa. Okei, siis mä oon 4. kaudessa ja mä oon vähän kokenut semmoisen, että alkaakohan tää nyt käydä jo vähän silleen tylsäksi, kun ne vaan hengaa siellä viidakossa. En mä tiedä, mutta Lostista joku toinen kerta puhutaan enemmän, mutta mä ajattelin alkaa seuraavaksi katsoa Undoing-sarjaa HBOlta, missä on Hugh Grant ja Nicole Kidman. Ja sit mua kiinnostaisi kauheasti se Schitt's Creek. Ja sitten mun poikaystävä paljasti mulle, että hän ei ole katsonut Twin Peaksia. Ai joo. Mä ajattelin, että vois sitäkin alkaa Joona katsoa. muuten tykkäis siitä Niin varmaan. mä sanoin, että sä oot semmonen creepy, että sä varmaan niinku tykkäis tommosesta omituisesta. Mä ajattelin siis myös Schitt's Creekia, olen ajatellut yrittää katsoa vielä. Mä katsoin siitä jonkun ehkä 4 ekaa jaksoa ja se oli musta ihan hauska. Mut sit mä olin vähän silleen, että riittääks mulle nyt ihan hauskaa, niin sit mä jätin sen kesken. Mut mä oon kuullut siitä nyt niin paljon, että ehkä mä teen sen 7 jakson säännön ja katon vielä 3 jaksoa. Joo. Ja sitten mä haluan alkaa katsoa sitä Crownia. Hei, siis sama! Siis mä just pidin tästä kauhean palopuheen ja mä unohdin sanoa tästä. Siis mäkin haluan todellakin alkaa katsoa sitä. Aletaanko katsoa sitä? Kyllä. Nyt saa riittää tää vetelehtiminen ja nyt me aletaan katsoa Siis sitä. koska mä rakastan Dianaa, niin mua kiinnostaa tosi paljon niinku se osuus siinä. Ja mä en rakasta sitä Dianan ex-miestä, mikä sen nimi onkaan? Charles. Prince Charles. Mutta mä rakastan sitä näyttelijää, Mä joka arvasin. näyttelee sitä. Mä arvasin, että sä oot ihan innoissasi. No sit mä oon kattonut... Halloweenina tuli katsottua joitain kauhuleffoja, jotain klassikoita uudelleen, vaikka esimerkiksi katsoin Manaajan uudelleen. Ja nyt kun on tullut tämmönen joulufiilinki tähän, mulla on itse asiassa tämmönen kilisevä paitakin, kuuluu varmaan tässä podcastissa, niin mä katsoin eilen Die Hardin. Se on pitkään ollut mun listalla ja se oli ihan sika hyvä. Okei, mä en ole nähnyt myöskään sitä. Se kertoo semmoisesta poliisista, joka menee sen ex-vaimon pikkujouluihin, työpaikan pikkujouluihin, semmoiseen hienoon hotelliin. Ja sitten sinne tulee semmoinen ryöstöporukka, ja jossa on Alan Rickman kolminelikymppisenä saksalaisena Hans Gruberina. Ensirooli vielä Hollywoodissa siinä. Ja se oli vaan jotenkin todella viihdyttävästi tehty. Mutta siis mä veikkaan, että me ollaan varmaan niin lähes ainoita tässä maapallossa, ketä ei ole nähnyt Die Niin, Hardia siis se just. Mä meinasin kyllä katsoa, siitä on tehty 3 jatko-osaa. Ja ne on kaikki viimeistä lukuun ottamatta saanut yli 7 IMDb:ssä. Mitä mieltä saat siitä, että pitäisikö meidän, kun me ollaan tehty vielä 2010-luvun leffat, niin pitää joulujakso? Siis ehdottomasti mä mietin just, että mä tästä päivästä jouluaattoon, niin mä aion katsoa kaikki joululeffat, mitä mä ehdin. Ja ehkä voidaan itse asiassa tehdä se seuraavaksi ja sitten tehdä se 2010-luvun, koska me ollaan Justinankaan nyt vähän kiireisiä, että ne tulee aika harvaan nämä meidän jaksot, koska Justina on saanut sijaisuuden Forssan lukiosta, niin se on siellä nyt toukokuuhun asti asuu, niin
olemme eri paikkakunnilla ja sen lisäksi helmikuussa minä saan lapsen toivottavasti, joten hänkin saattaa vähän hidastaa tätä prosessia. Aivan, me pahoitellaan sitä, että meidän jaksot ei tule viikoittain tai välttämättä edes tasakuukausittain, mutta aina ilmoitetaan, kun tulee uusi jakso ja näin. Joo. Mutta hei, me ollaan nyt tosiaan mietitty meidän lempi 2000-luvun leffoja. Käydään näitä sille aika pikaisesti läpi, koska meillä on top 10, niin ei ehdi paneutua sille hirveän pitkään jokaiseen leffaan. Joo, siis top 5. Mä oon tehnyt top 10. Me ollaan tehty koko ajan top 5. Mä unohdin. Mä oon tehnyt top 10. Mä mietin, että miksi sulla kesti niin kauan, kun sä etit tietoa. Siis mä mietin tänään, että miten me keritään käymään 20 leffaa läpi. Mut sit mä olin vaan, että no kai me ollaan aina ehitty. Onks tää nyt se raskausaivat, mistä kaikki aina puhuu? Joo, mut miten mä nyt karsin täältä 5? Sä teet sen hetkessä. Koska mä en voi lisätä mitään. Mä sit varmaan vaan luennoin mun 5 ekaa ja sit mä annan kyllä erityismerkinnän loppuviidelle, mitä tuo jää. Fine. Okei. Mä aloitan nyt. Joo. Okei. 5. ja näin myöskään ole missään järjestyksessä. Vaikka tää 5. leffa on kyllä semmonen ainoa näistä, mikä ei ole saanut 10, vaan taas saanut 9, on Yön ritari vuodelta 2008. Batman-trilogian toinen osa. Siinä on ohjannut Christopher Nolan. Ja Heath Ledger sai siitä sivuosa-Oscarin. Ja sitten se on myös saanut Oscarin äänieditoinnista. Ja mä en ala sitä juonta sen enempää selittää. Liittyy tähän Batman-sarjakuvan menoihin. Ja niin, mä en ole mikään kauhean sarjakuva-elokuvien fani, ei kiinnosta nämä Marvelit, eikä niinku oikein Tosi, onko sä antanut hirveästi mahdollisuutta niille? Koska kyllä mä en oo. Kyllä mä oon vähän. Mä oon kattonut sen Doctor Strangein ja sitten mä haluan katsoa Black Pantheria, mutta ei vaan jotenkin nappaa. Koska ne ei mun mielestä ole niin juonivetosia kuin mitä mä toivoisin elokuvilta. Mä en myöskään tykännyt Black Pantherista yhtään. Niin. Niin Yöritarissa mä tykkään siitä, että Heath Ledger on ilmiömäinen. Mä ollaan puhuttu siitä aikaisemminkin. Tässä hän niinku sekosi suunnilleen sit roolista. Se oli 6 viikkoa hotellihuoneessa yksin ja kehitti niitä maneereja. Ja mä mietin just, että niinku, mietin kuin siistiä olisi saada jotain kuvamateriaalia Heath Ledgeristä siellä pesemässä hampaita siellä hotellivessassa ja hihittämässä siihen jokerityyliin. Ja mä tykkään siitä, että se ei ole pahiksena semmoinen yksulotteinen haluan tehdä muille pahaa, ihminen, vaan se on semmoinen niin sekopää, joka haluaa vaan luoda sellaista epävakautta ja I just want to watch the world burn. Niin kuin, että se vaan haluaa silleen, niin kuin, testata ihmisten moraalia ja tiiäks. Mä olin myös tosi positiivisesti yllättynyt tästä leffasta, kun mä ajattelin myös, että tämä on jotenkin ihan niin kuin ei mun leffagenreä. Mutta sitten kun mä oon kuullut niin paljon kehuja näistä Nolanin versioista, niin mä päätin, että mä nyt sitten teen sen ja katon nämä leffat. Ja mä tykkäsin sitä ykkösestäkin kyllä. Mutta kyllä se 2 oli niin kuin parempi. Ja Heath Ledger oli ihan ilmiömäinen. Joo. Mä oon kuullut tästä aikaisemminkin, mutta en ole ainakaan tässä podcastissa puhunut siitä, että Heath Ledgerhän tosiaan kuoli tämän leffan jälkeen, mutta tämän leffan aikana kuoli tämmöinen stuntmies ja siitä niin kuin harva sille puhuu. Mä oon muuten kuullut kans tosta joskus. Niin, että kaikki aina mainitsee Heath Ledgerin, koska se on tietenkin kuuluisa ja näin, mutta tässä oli semmoinen kuin Komari, vitsi mä oon kirjoittanut tosi huonosti. Saatko tosta selvää? Komari Wycliffe. Joo, Wycliffe. Niin hän kuoli jossain auto-onnettomuudessa, mikä tuli sen leffan stunttikohtauksessa. Eli aika paljon tällaista leimaa sillä leffalla on. Joo. No mä otin sitten tähän ton Billy Elliotin, mistä me ollaan kyllä joskus ennenkin puhuttu. Se tuli muistaakseni 2000 vuonna, mä en kylläkin tarkistanut sitä. Ja siinä on päänäyttelijänä toi
Jamie Bell ja Julia Walters, ja tämän on ohjannut Stephen Saltry. Ja tämähän kertoo siis siitä nuoresta pojasta, joka harrastaa nyrkkeilyä, kunnes huomaa, että sydämensä oikeastaan lepattelee enemmän baletille. Ja sitten siinä käydään vähän sitä läpi, että sen perhe ei oikein hyväksy sitä balettiuraa ja se kipuilee sen asian kanssa. Ja tämä on siis aivan ihana elokuva. Mä rakastan muutenkin tämmöisiä niin kuin elokuvia, jotka liittyy jonkun ihmisen intohimoon. Esimerkiksi mä tykkäsin Mustas kuningattaressa siitä just kuinka intohimoinen sellaista shakkia kohtaan, niin tää on sama juttu. Tässä on tosi hyvää näyttelijätyötä, tää on semmoinen tosi hyvin käsikirjoitettu draama. Tässä meidän lempikohtausjaksossa, tässä meillä oli parikin kohtausta, mitkä oli semmoisia tosi mieleenpainuvia. Mitäs muuta tästä voisi sanoa? Tässä sai 3 Oscar-ehdokkuutta, mutta ei kyllä yhtään voittoa. Harmi. Joo. Joo, tää on ihana elokuva. Tää oli mun mielestä, että tää sai ohjauksesta Oscar-ehdokkuuden, mutta ei saanut paras elokuva. Tässä on myös tosi hyvää musiikkia. Tässä on T-Rexin biisejä. Joo. Esim. Aika paljon. Sitten toi Jamie Bell, niin se on itsekin 6-vuotiaasta lähtien harrastanut balettia ja se on kokenut itse vähän samaa kouluikäisenä, että sitä pilkattiin siitä, että se oli miespuolinen henkilö, joka harrasti balettia, niin se hirveästi otti niitä omia kokemuksiaan siihen rooliinsa mukaan, niin se näkyy siinä. Toi on niin typerää. Siis itse balettia harrastaneena mä voin sanoa, että se on äärimmäisen fyysisesti raskas laji. Ja miespalettitanssijat on todella miehekkäitä ja vahvoja. Siinä ei ole mitään naisellista. Ne miesroolit on usein paletissa todella sellaisia, no just prinssejä ja tiedätkö, että ei ne ole mitään niinku kovin naisellisia ne roolit edes. Ei, ja siis vaikka olisikin, niin se on mun mielestä silti seksikästä. Mun mielestä tanssi on ehkä seksikkäin urheilulaji. Niin kuin minun makuuni, jos mä näen miehen jossain urheilulajissa, niin alkaa ehkä eniten niin kuin sydämeni lepattamaan tanssivasta miehestä. Niin. Okei. Mulla on 4. 2006 vuodelta Little Miss Sunshine. Se on aina, tai 2006 vuodesta, no en mä nyt silloin sitä varmaan kattonut, mutta joskus teininä katsoin ja se on aina ollut yksi mun lempileffoista sen jälkeen. Sen on ohjannut mulle tuntemattomat Jonathan Dayton ja Valerie Faris. En tiedä miksi siinä on 2 ihmistä sitten valittu. Ja miessivuosasta Alan Arkin sai Oscarin ja sitten käsikirjoituksesta tuli myös Oscar. Ja käsikirjoitus on tässä loistavaa. Tämä on tosi tällaisella mustalla huumorilla kyllästetty elokuva. Kertoo tällaisesta perheestä, joka lähtee läpi Jenkkien ajamaan semmoisella pienellä ränsistyneellä autolla sen vuoksi, että niiden tytär pääsi johonkin missikilpailuihin. Ja te kritisoi aika paljon niin kuin lasten missikilpailuja tietenkin. Ja en mä tiedä, siis tää on jotenkin sellainen... Tää on vähän tämmönen niin kuin matka on tärkeämpi kuin päämäärä elokuva. Että tässä on kaikilla niin kuin kasvutarina ja sitähän on tämmöinen niin road trip. No niin, en mä oikein muista, mitä mun piti enää sanoa. Muuten kuin, että jos ette ole katsoneet Little Miss Sunshinea, niin katsokaa se välittömästi. Sen tekijöiltähän oli tullut vähän aikaa sitten uusi leffa, joka tuli itse asiassa nyt Viaplayhin. Se Peanut Butter Falcon. Joo, just se. Joo. Se on kans ollut kauhean kehuttu. Mä ajattelin, että vois senkin tässä joku päivä katsoa. Joo. No mä otin sit Kaunis mieli-elokuvan. Se on yksi mun lempielokuvista. Se on tullut vuonna 2001 ja siinähän on päänäyttelijänä Russell Crowe ja Jennifer Connelly. Siinä on Ed Harris ja tää on Ron Howardin ohjaama leffa ja tämähän voitti 4 Oscariakin. Ja tää kertoo tosi tapahtumiin perustuvaa elokuvaa John Nashista, joka oli tämmönen superälykäs matemaatikko-fyysikko. Ja hän sairastuu tässä elokuvassa. Mä en nyt sen enempää halua sanoa. Okei. Juonta, koska... Mä en halua keskustella tästä asiasta enempää. Mut siis silloin kun mä katsoin tätä itse ekan kerran, niin tää oli mulle semmonen vähän mindblow juttu. Joo. Että tää on niinku jännittävä ja
mielenkiintoinen ja tää on niinku semmonen tosi mun leffa taas. Tämmönen niinku tosi dramaattinen. Joo. Niin. Kauheita kilinää kuuluu täältä. Ja mä tykkään tommosista oma elämän kerrallisista ja mun mielestä Russell Crowe vetää tän niin hyvin tän elokuvan. Ja tässä on ihanaa musiikkia, semmoista instrumentaalista musiikkia. Jep. Tykkään ihan hirveästi. Tiesitkö sä muuten, että toi John Nash, Joo. niin hän on siis kuollut vuonna 2015 vaimonsa kanssa auto-onnettomuudessa. Ne oli ollut jossain taksin kyydissä ja se oli menettänyt hallinnan, se taksi, ja oli siinä kuollut. Kauheeta. Mä en tiennyt yhtään. Ja sitten mä tutkin vähän John Nashia, niin tää elokuva on niinku paljon otettu kyllä hänen elämästään, mutta hän on kyllä aika siloteltuna tässä. Niin mä oon sitä lukenut jo itekin. Joo, että mä luin, että no ensinnäkin tämän, kun sehän meni nyt mä en muista sen naisen nimeä, ketä toi Jennifer Connelly näyttelee. Mut kuitenkin hänen vaimonsa Rouva Nash. niin ne oli ilmeisesti siis avioeroon päätynyt ja mennyt uudestaan jossain kohtaa elämää naimisiin. Ja varsinkin nuoruusvuosinaan sillä oli aika paljon sivusuhteita miesten ja naisten kanssa. Ja se oli ollut poliiseiden kanssa jossain tekemisissä ja sillä oli ollutkaan joku lapsi jonkun toisen naisen kanssa jossain. Ja että tämmöstähän, niillähän oli semmoinen unelmien suhde niin oli, siinä. se oli semmoinen ihana perhekeskeinen niin tällainen nörttimies ehkä. Joo, niin oli. Ja sitten ne hallusinaatiot oli vähän silleen dramatisoitu elokuvaan. Siinä luki, että se Ron Howard oli halunnut, että se näytetään silleen siinä elokuvassakin, että aina kun sillä tuli joku hallusinaatio, niin se niinku ensin vaan kuului se ääni ja sitten se näytettiin. Mä en ole itse kiinnittänyt huomioon tähän. Mutta siinä oli just ideana se, että John Nashkin oikeasti vain kuuli ne hallusinaatiot, että se ei ikinä niinku nähnyt niitä. Mutta tavallaan mä ymmärrän, niin kun mä just luin sitä Crown-sarjasta, että siinä on otettu vähän omia valtuuksia tällaisissa asioissa. Ja sitten sen sarjan tekijä oli silleen, että hei, että mun on pakko vähän niin kuin dramatisoida joitain tapahtumia tai liittää joitain tapahtumia yhteen. Et en mä koskaan sanonutkaan, että on mikään super niin kuin oikea historiasarja. Niin mä niin kuin ymmärrän kyllä sen, että ehkä se leffa ei olisi ollut niin vaikuttava, jos se olisi ollut vaan kuulohallusinaatio. Nyt mä muuten sanoin, että mä en halunnut kertoa tästä leffasta mitään, ja nyt mä selitän sen hallusinaatioista. Niin mä tiedän. No joo, mutta leffa on ilmestynyt muistaakseni 2001, että siitä on aika paljon aikaa. Niin totta. Sitten mä luin tuosta vielä, että sitä ei haluttu tuoda ilmi sitä, että John Nash on biseksuaali. Sen takia, koska joskus 50-luvulla on tehty jotain epämääräisiä tutkimuksia, mitkä ei niinku millään tavalla pidä paikkaansa ja niitä ei niinku hyväksytä enää. Yeah. Että mukamas skitsofrenialla ja homoseksuaalisuudella olisi ollut jotain tekemistä toistensa kanssa. Niin sitten ne ei halunnut sen takia laittaa sitä siihen elokuvaan, ettei semmoinen niinku bullshitti jatku enää. Niin. Et sit sen takia ne jätti pois sen osuuden siitä. Okei. Mutta mahtaako toi pitää paikkaansa? Tai niinku, et niin, kuitenkin jenki elokuvatuotannot on vähän tollasia heteronormatiivisia ollut varmaan 2001 vuonna. Totta, joo. Mutta jos pitää paikkansa, niin niinku hyvä, että on halunnut testaa tommosia stereotypioita syntymistä. Mikäs sulla sitten on? No mulla on kolmantena tää elokuva, joka on tehty vuonna 2005, jonka mä oon kattonut varmaan sanotaan 25 kertaa. Ja mä oon katsonut sen niin monta kertaa, että sä muistaakseni piilotitkin sen joskus. Joo, mä tiedän, mistä sä puhut. Kyseessä on Ylpeys ja ennakkoluulo, Joe Wrightin siis versio tästä Jane Austenin romaanista. Siinä on pääosassa Keira Knightley ja Matthew McFadden. Ja mukana on myös loistava kaarti näyttelijöitä, brittinäyttelijöitä. Ja tää on siis Ylpeys ja ennakkoluulo, nyt on tuttu tarina varmasti kaikille. Kertoo 1800-luvun tällaisesta perheestä ja perheen tyttärestä, joka sitten kommellusten kautta rakastuu tämmöiseen herrasmiehen. Mä tykkään todella paljon siitä, ja olen varmaan tässä podcastissa puhunutkin, että tykkään Ylpeys ja ennakkoluulo tarinasta, tykkään siitä minisarjasta, mikä siihen on tehty, mutta mun sydämen valloitti aikoinaan 2005 vuonna, kun olin 10-vuotias, tämä versio juurikin, koska tämä on, no ehkä elokuva on vaikea niinku
arvioida tai verrata elokuvaa ja minisarjaa, koska siinähän on ihan erilainen skaala. Mutta tää on vaan jotenkin semmonen, mikä iski muhun syvästi siksi, että tää on tehty niin romanttisesti ja tässä on kaunis musiikki ja tässä on ihania näyttelijöitä ja tää on semmonen lämmin, mutta tiedostavaa. En mä tiedä, tää on jotenkin ihana. Ja sä rakastat Keira Knightleyta. Mä rakastan Keira Knightleyta. Ainakin nuorena rakastit. Varmaan edelleenkin. Kyllä mä Musta varmaan tuntuu, että sä meikin. katsot aina sen leffoja ja Se on jotenkin ihana. fanitit sitä. Se on jotenkin semmonen... En mä tiedä, mä jotenkin samaistun sen roolihahmoihin jotenkin voimakkaasti. Joo. Ei mulla oikein ole tästä mitään muuta. Jos tykkäätte 1800-luvulle sijoittuvista romanttisista elokuvista, niin katsokaa tämä. Mä en tiedä, onko mä tosi lapsellinen, mutta mua pikkasen ärsytti Keira Knightleyssa se, kun mä kuuntelin sen haastattelua, missä käsiteltiin sen uraa. Ja sit se oli jokaisesta niinku leffasta, mitä kysyttiin, niin en mä enää muista, sitä on niin pitkä aika. Sitten mun tuli vaan semmonen olo, että kun tämän pitäisi olla sun intohimo, tai pitäisi olla niinku sun silleen, tai silleen, niinku, että mun tuli semmoinen olo, että se oikein niinku kauheasti antanut kunniaa niille se elokuville. Joo. Se oli vähän, että mä olin nuori silloin, en mä muista enää. Kyllä muakin se aina vähän ihmetyttää, jos joku näyttelijä vastaa noin. Varsinkin kun, jos itselle ne leffat on ollut tärkeitä ja sit sä et niinku muista jotain roolihahmon niinku nimeä suunnilleen, niinku what the fuck. Mutta toisaalta niillä on kyllä varmaan aika paljon niitä. Nehän tekee vuodessa tyylin 2 leffaa. Niin, totta. Ja Kiira on mun mielestä tehnyt jostain 16-vuotiaasta lähtien elokuvia. No joo. Mutta tästä just kuitenkin tuli vain mieleen minun seuraava elokuvani Pianisti, missä varmasti jos Adrian Broidilta kysyttäisiin, että millainen kokemus tämä elokuva Mutta oli. se on niin... ainoa, mistä Adrian Brody tunnetaan. Mitä? On se ollut muissakin. Joo, mutta kyllä tämä elokuva on sen niinku teleffa. No joo, ehkä tästähän se voitti Oscarinkin. Niin. Tämä on siis 2002 vuoden Roman Polanskin Pianisti-elokuva, joka kertoo siis natsiajoista tällaisesta juutalaisperheestä, missä on pianistimies ja hänen perheensä kokee karun kohtalon ja hän yrittää itse selviytyä. Ja tämä varmaan aika paljon on otettu tähän elokuvaan niin kuin Roman Polanskinkin muistoja menneisyydestään, kun hän on elänyt aikoinaan itsekin lapsena tuon kaltaista elämää. Tämä on tosi koskettava elokuva. Mä muistan, kun mä näitä ekaan kerran, niitä jäi pitkään mun mieleen ja mä olin tosi vaikuttunut tästä. Tämä on kyllä aika surullinen, että ei taas semmonen niinku, että jee, se on niin hyvä leffa, että katsotaan se uudestaan. Että se vaatii vähän semmoista latautua. Rankka elokuva. Joo, on. Mutta siis Adrian Brody on tässä niin mahtava. Se tosiaan halusi niin paljon siihen rooliinsa paneutua, että se irtisanoutui kämpästään, myi autonsa, telkkarinsa ja eli semmoista ihan niin kuin, miten sanotaan, autenttista elämää. Opetteli soittaa pianoa, laihdutti 14 kiloa, söi jotain tyyliin ihan vähän kananmunaa, vähän vihreää teetä. Ja... Mietin kuin siistiä, tai niinku, että jos sä olisit näyttelijä ja sä olisit allekirjoittanut sopimuksen, että sun on pakko laihtaa 14 kiloa, niin kyllä mä varmaan laittaisin 14 kiloa. Mietit, kuin hauskaa olisi, jos sun olisi pakko lihoa 14 kiloa. Niin, paitsi että niiden on pakko laittaa takas, koska niiden pitää olla fit. Mutta se olisi edes hetken hauskaa. No joo. Mut joo, tykkäsitkö sä tästä elokuvasta? Mä rakastin tätä elokuvaa, mutta mä oon kyllä nähnyt tämän muistaakseni vaan ehkä kerran. Mä oon nähnyt 2 kertaa. Kun se on just niin semmonen rankka. Ja en mä tiedä, mä koen niin suurta kiukkua, kun mä katson holokaustiin liittyviä elokuvia. Kun se on jotenkin, mun aivot ei käsitä sitä. Mä oon tosi huono katsoa ahdistavia leffoja. Niin kun, tuntuu, että kaikki maailman parhaimmat elokuvat on semmoisista aiheista, jotka on tosi rankkoja ja raakoja. Et niinku, totta kai se herättää tunteita, mutta musta tuntuu, että se niinku imee musta niinku kaiken henkisen voiman, niinku jos mä katson vaikka tollasen leffan päivän aikana. Että se on niinku semmoinen, missä mä haluaisin kehittyä. Mä oon välillä semmonen, varsinkin jos mä vietän illan yksin, niin sit mä saatan oikein päättää, että
tänään tulee draama, Matilda. Tänään mä oon niin dramaattinen kuin olla ja voi. Sitten mä etin jonkun oikein sydämen murskaavan elokuvan ja mä oikein päätän, tiiäks, että mä haluan vollottaa. Sitten mä tain niiskupaperit siihen viereen ja oon yksinäni ihan vitun dramaattinen. Se jotenkin, se on puhdistavaa. Se on vähän sama kuin sä joisit pullon viiniä ja vähän siis, niin sanotusti nolaisit. Joo, siis kyllä mä ymmärrän, mutta mä oon varmaan semmonen tunteiden pakenija, että kun mä oon yksin kotona, niin mä laitan frendit päälle ja on silleen, älä ajattele mitään. Kauheeta. Mikäs sulla? Mä oon muuten ihan pihalla, kun mä oon nyt lukenut, kun mulla on täällä, mä vedän näitä täältä osittain. Mulla on kakkosena kaikille tuttu leffa, jos on kuunnellut meidän podcastia, mutta en mä nyt voinut tätä jättää pois. Semmoinen leffa, minkä mä, kun olin Finkinassa töissä ja piti sanoa äkkiä, että no mikä sun lempileffa on, niin mä valitsin tämän, eli Kill Bill. Mutta mä oon laittanut osan 1 ja 2 yhteen, koska Tarantino tarkoitti sen niin, joten sari nyt vaan 2 leffaa vähän niin kuin tässä yhdessä. Mä olisin kyllä itsekin voinut ottaa noin mun listalle, mutta kun mä arvasin taas, että sä otat. Joo. Ja musta tuntuu, että mä oon puhunut aikaisemmin Kill Billistä täällä. Mä luulen, että koska kunhan mä oon nähnyt tämän ehkä liian nuorena, mä oon K18 elokuvia, mutta muuhun vetosi tää tämmönen feministinen niin kun selviytymistarina jotenkin, että tämmöiset kostoelokuvat on aina ollut mun mieleen. Ja tässä on loistavia, mä oon aina tykännyt niin kuin tämmöisistä aasialaisista taisteluleffoista. Ja Tarantino on ottanut semmoisista vaikutteita ja sit yhdistellyt vähän sellaista länkkärijuttua myös tässä leffassa. Niin mä oon aina nauttinut vaikka tämmöisistä taistelukoreografikohtauksista. Niin nämä on tosi hienoja tässä. Nämä on epäuskottavia, mutta ne on semmoisia teatraalisia ja jotenkin loistavia. Ja tässä on jotenkin, en mä tiedä, tää on vaan alusta loppuun ihan täydellinen. Mut vaikka sä puhutkin tästä yhtenä leffana, niin kummasta sä tykkäsit enemmän? Mä en voi sanoa näin. No on ihan erilaiset leffat. Ykkösessä on kauheasti enemmän semmoista näyttävyyttä, taistelua, se saa sen koko jutun niinku käyntiin. Kakkosessa on ehkä vähän enemmän semmoista niinku käsikirjoitukseen pohjautuvaa. No mä tykkäsin kakkosesta enemmän, mutta mä niin, koska sä oot, niin joo. Mutta ne on erilaisia. Toinen on tullut siis 2003 ja toinen on tullut 2004. Ennen tätä podia mä just luin artikkelin. Mä muistan pari vuotta sitten Uma Thurman tuli niin kuin ulos sen asian kanssa, että Tarantino on kovin kiva ohjaaja. Ja se oli niin kuin ilmeisesti pakottanut sen tekemään jonkun vaarallisen stuntin ja sitten se oli joutunut onnettomuuteen ja se kokee vieläkin Uma Thurman siitä jotain niin kuin selkäniskakipuja. Ja sitten se sanoi, että se koki sen niin kuin inhottavaksi, että kun siinä on pari semmoista kuristuskohtaa siinä elokuvassa, niin kuin, että Uma Thurman on taistelussa jonkun ihmisen kanssa ja sitten se yhdessä kohdassa kuristetaan ja yhdessä kohdassa sen päälle syljetään, niin Tarantino halusi itse tehdä ne niin kuin hänelle. Okay. Että siinähän ei näy, että kuka ne tekee. Ja että siinä Kunniattomat paskiaiset elokuvassa niin se oli tehnyt yhdelle naisnäyttelijälle kanssa silleen, että se oli niinku itse halunnut olla se, joka kuristaa sitä. Ja mä mietin, että Tarantino, mitä helvettiä, niinku, että onko sä vaan niin syvällä siinä sun omassa taiteessa taas, että sä oot jotenkin ollut silleen, että hei, tää kuuluu tehdä näin, että mä haluan tehdä sen näin, vai oot sä vaan niinku vitun sairas? Et ei kuulosta mun mielestä kovin ammattimaiselta. Ja mulla tuli vähän semmoinen olo Tarantinosta, että mä niinku arvostan häntä niinku elokuvan tekijänä, mutta ei hän varmaan kovin miellyttävä ihminen ole. Mä en tiedä, jos mä oon nähnyt unta, mutta mun mielestä mä just vähän aikaa sitten luin jostain, että Uma Thurman ja Tarantino oltiin pongattu jostain yhdessä kahvilla. Ja sitten siinä oli, että he on niinku suunnittelemassa jotain yhteistä elokuvaprojektia. Ai joo. Mä oon itse asiassa kuullut huhuja siitä, että Kill Billistä tulisi 3. osa. No olisiko ne sitten siitä puhunut? Että silleen, että ei se Tarantino nyt välttämättä ihan hirveä ollut. Tai sitten on vaan niin hyvät massit tiedossa. Totta.
En tiedä. Siis kyllähän ne oli niinku läheisiä ennen kuin tää tuli, koska Thurman oli siinä Pulp Fiction-elokuvassa. Ja Tarantino oli niinku tehnyt tämän leffan Uma Thurmanille. Mutta en tiedä sitten. Mä otan nyt mun 4. elokuvaksi 2001 vuodelta Amelien. Joo. Se on, mä en saa lausua Audrey Tautou on se päänäyttelijä siinä. Jean-Pierre Jeunet on sen ohjannut. Ja tähän sai sille aika harvinaista, että ulkomaalaiset elokuvat ennen ainakaan sai näin paljon ehdokkuuksia, niin tämäkin elokuva sai 5 ehdokkuutta. Mutta ei voittanut mitään, ei edes paras ulkomaalainen elokuvapalkintoa, mikä on musta aika omituista. Outoa, kun Ameliasta on tullut niin semmoinen niinku klassikko, minkä kaikki tietää, että se on se kuuluisin ranskalainen elokuva varmaan. Tai en mä nyt tiedä, onko se kuuluisin, mutta yksi kuuluisimmista. Ja mun mielestä tässä leffassa vaan toimii kaikki. Mä yritin joskus katsoa tämän aikoja sitten. Ja mä katsoin tätä jonkun puoli tuntia. Mä olin, että tää on kauhean tyylistä, en mä oikein halukkaan. Ja mä etin sen kesken. Sitten mä päätin joskus uudestaan, että nyt mä katson tämän uudestaan, että on niin kehuttu ja tää niin vaikuttaa niin kuin kaikin puolin mun elokuvalta, että mikä tässä nyt tökkii. Ja sitten mä jotenkin lähdin siihen leffaan ihan eri tavalla mukaan. Ja mä rakastuin siihen. Se oli musta aivan ihana ja nyt mä oon kattonut senkin jälkeen sen leffan. Ja kävit katsoa jopa teatterissa. Kävin katsoa jopa teatterissa Amelian musikaalin. Tässä on jotenkin kans ihanasti käytetty värejä, ihanasti käytetty musiikkia. Tässä on tosi pieni juoni, mutta se on tehty jotenkin kuitenkin sellaisella tavalla, että se ei laisinkaan kyllästytä, kun sille antaa sen mahdollisuuden. Ja semmoinen vähän nokkelasti tehty mun mielestä myös. On. Ei ole mikään basic juttu. On. Tää on semmoinen erilainen elokuva vähän. Tässä on hauskoja kohtauksia. Joo. Ja mä tykkään tosta roolihahmosta kauheasti. Se on jotenkin samaistuttava jollain osin. Niin, joo. Se on semmoinen, että sitä haluaa suojella. Joo. Joo, mä tykkään kyllä kans Ameliasta. Hyvä, kun otit sen tähän mukaan. Sen soundtrack on niin varmaan yksi parhaimmista elokuva-soundtrackista. Se on tehnyt semmoinen Jan Tiersen säveltäjä. Niin. Ei mulla oikein tästä varmaan muuta erikoista sanottavaa ole. Mene vaan sun 4. Anteeksi. 5. leffaan. Mulla on enää 1 leffa tässä. Onks mä sanonut 4 vai 5? 4. Okei. Sori, mä olen tosi ammattimaisia, mutta se on meidän juttu, että me ei olla mitään oikeita podintekijöitä. Me ollaan vaan 2 siskoa, jotka sekoilee täällä. Okei. No, mulla on viimeisenä, mutta ei vähäisenä, V niin kuin verikosto. Sen on ohjannut James McTague. Mä en osaa lausua tätä. Tague. Ja sen on käsikirjoittanut Wachowskin sisarukset, eli Lana ja... Mä en muista se joku älä. Siis ne, ketkä on tehnyt Matrixinkin. Joo, Matrixin tehnyt. Ja Sense8 tehnyt. Olisiko se Lili? Lana ja Lili. Ja tää on kans mun mielestä mielenkiintoinen jotenkin leffa mulle, mutta tää on aina ollut top 10 mulla, mutta siis vähän tämmönen sarjakuvamainen ehkä myös. Että on niinku... Tää perustuu lähitulevaisuuteen, missä on tämmönen diktaattori ja sitten semmonen hahmo, V, niin tulee ja vähän niinku sekoittaa pakkaa, että niinku kyseenalaistaa ihmisille, että hei, että mikä tää teidän yhteiskunta on ja miksi te kuuntelette tätä ja niinku nämä asiat ei pidä paikkaansa, mitä te olette uskonut. Vähän saman teemaisesti kuin Matrixissa ehkä. Ja sitten tulee tämmönen niinku vallanvaihto. No, en mä vitti sen enempää kertoa sit juonesta, mutta on äärettömän jotenkin koukuttava juoni ja jotenkin vaikuttava elokuva. Kannattaa katsoa. Sitten sulla on joku perversio, että sä aina tykkäät tommosista tosi erikoisista pareista, kun tässäkin on vähän tämmönen kidnappaustarina taustalla. Ja musta tuntuu, että sä fiilaat ihan sikana tätä päänäyttelijää tämän herra V:n kanssa yhteen. Niin, no en nyt sen enempää. Kyllä mä nyt katsoin sen
mun poikaystävän kanssa varmaan 2-3 viikkoa sitten. Ja mä katsoin, siis tää päähenkilö, tää V, niin sen niin naama ei näy, mutta sen ääni on Hugo Weavingin, joka on tämmönen näyttelijä. Ja hänellä on äärettömän miellyttävä ääni. Ja mä oon aina vähän ollut silleen, aika mielenkiintoinen hahmo ja niin kuin, että kyllä tämä niin kuin toimii. Että on se vähän omituista, mutta en mä tiedä. Joo, ehkä semmoinen dynamiikka kiinnostaa mua, jossa niin kuin ihmiset päätyy yhteen, vaikka ne ei oikeasti kuulu olla yhdessä tai jotain. Mut mäkin kyllä pidin tästä leffasta. Joo, tää on siis jotenkin varsinkin nyt tuntuu, että se on aina niinku pinnan alla oleva aihe, semmoinen niinku, mitä yhteiskunta antaa meille, mitä media suoltaa meille, mihin me uskotaan, niinku, mitä meidän valtio niinku, mitä meidän valtiolla on niinku pelissä, niinku, mitä ne ollaanko me niinku tietoisia kaikesta, mitä tapahtuu maailmassa. Ne on myös tärkeitä teemoja jotenkin. Mutta joo. No mä sanon nyt viidenneksi tämän, mä en tiedä ollaanko me puhuttu tästä leffasta ainakaan hirveästi, niin Kirjava huntu vuodelta 2006. Nice. Minä pidän tästä elokuvasta paljon, olen antanut tälle 9 ja se kertoo ehkä jotain, että mä pidän todella paljon leffasta. Tämä on yksi niistä leffoista mulle, jota mä jaksan katsoa aina uudestaan. Mä oon kattonut tän niinku varmaan 4 tai 5 kertaa elämäni aikana tämän leffan. Okay. Tässä on Naomi Watts ja Edward Norton ja tää on kyllä niinku vois sanoa, että rakkauselokuva. Joo, ehkä. Joo. Mut sille ei mikään kauhean kevyt kuitenkaan, että semmonen oikeastaan vähän masentava ja synkkäkin. Joo. Tässä on siis tämmöinen, alussa menee tämmönen vähän pilalle lellitty nainen 20-luvulla naimisiin tämmöisen lääkärimiehen kanssa, jos se ei ole kauhean edes kiinnostunut, se vaan haluaa pois sen perheen luota. Ja sitten kun se suhde alkaa vähän tällä kehnosti, että ei ole ihan hirveästi ehkä sitä kiinnostusta, niin sitten siinä sattuu ja tapahtuu kaikkea. Ja en halua spoilaa sen enempää, mutta sitten he muuttavat kuitenkin lopussa yhdessä Kiinaan tällaiseen kaupunkiin, kun se lääkäri hoitaa koleraa. Ja tässä seurataan vähän sitä elämää siellä koleran keskellä. Ja tätä näitten rakkaustarinaa. Ja tää on aika koskettava elokuvakin. Mä oon vähän rikki aina, kun tää päättyy. Niin mäkin. Mä oon nähnyt tämän pari kertaa, mutta mä muistan kyllä jo, miten tämä päättyy. Ja mä tykkään Naomi Wattsin ja Edward Nortonin kemiasta kauheasti. Joka kerta, kun tulee se sellainen romanttinen kohtaus siellä välillä, niin mulla menee vähän perhosia aina mahassa. Okei. Se toimii. Koet sä, että Edward Norton on niin kun, semmoinen perhosia aiheuttava? Joo, näyttelijä? kyllä. Hän aiheuttaa mussa perhosia. Aiheuttaako hän sulle Amerikan Historia X:ssä perhosia? No, siinä hänellä on ehkä vähän epämiellyttävä se tarina siinä, mutta mä oon kuunnellut Edward Nortonistakin vähän aikaa sitten sellaisen haastattelun podcastissa ja hän vaikuttaa niin kovin mielenkiintoiselta ihmiseltäkin. Ja Mä oon kuullut Edward Nortonista, että hän on äärimmäisen hankala työkaveri. Hän on, mutta yleensä älykkäät ihmiset ja taiteilijasielut ovat hankalia. Näin se vaan usein on. Niin, ehkä joo. Saanko sanoa minun näitä en maininnut 5 listani? Aika törkeätä. Nyt mä en oo ottanut sellaisia mukaan, mutta sano ihmeessä sitten. Lukija. Kyllä, hyvä elokuva. 2008 vuodelta. Muistaakseni mä en totakaan tarkistanut ikinä. On, joo. Benjamin Button. 2008 vuodelta. Se on ihana. Miksi et sä puhunut siitä? Siksi kun mua pelotti vähän puhua siitä, kun siitä on niin helvetin monta vuotta, kun mä oon nähnyt sen, että mä pelkäsin, että mä en osaa sanottaa tarpeeksi itseäni siitä. Niin. Brokeback Mountain. 2005. Hyvä. Moulin Rouge. 2001. Tää erittäin hyvä. Mietin itsekin sitä kyllä. Ja sit mä otin ihan tän uusimpana, mikä on jäänyt mieleeni vahvasti, tämä Dogville 2003 vuodelta. Okay. Lars von Trier. Joo. Mä mietin
Panilla-pyrinttiä mietin kovasti ja sitten Avatarta mietin myös, mutta päädyin nyt näihin. Mä olin myös antanut Geishan muistelmille ja Slummien miljonäärille hyvät pisteet. Se on todella vaikeaa ottaa vaan 5 hyvää. Siinä joutuu vähän. Se oli jopa vaikea ottaa 10. Niin. Joo, me todennäköisesti tehdään ehkä sitä jouluinen jakso seuraavalla kerralla, mutta sitä seuraavalla kerralla jatketaan 2010 leffoilla. Ja sen jälkeen korona on ohi, joten me alamme keskustelemaan uusista elokuvista. Toivottavasti korona olisi ohi. Kyllä, me olemme nyt päättäneet näin. Se on ohi. Siis kiitos kun kuuntelitte meidän jaksoa ja hyvää joulun odotusta teillekin. Kiitos, hei hei! Moikka!